Elämässä monet isot asiat tapahtuu sattumalta, olen huomannut, niin kuin tämäkin ja moni niin kuin itselleen tärkeiden ihmisten kohtaaminenkin on jotenkin ihan sattuman kauppa aina ollut. Niin. Mutta tämä oli siis sellainen, että mä sain marraskuisena iltana puhelinsoiton pari vuotta sitten, taisi olla 2012, joo, no 2,5 vuotta sitten kohta. Ja Harri Nykänen, itse entinen rikostoimittaja ja rikoskirjailija, kertoi, että heillä on Crime Timella, joka on tämmöinen rikoskirjallisuuteen keskittynyt osuuskuntakustantamo. He on saaneet tällaisen idän, että koska tuntuu, että monissa nykykaunokirjoissa on semmoisia jännärimäisiä aineksia ja semmoisia jännärimäisiä ratkaisuja ja dekkarimaisia jotain tämmöisiä, että jotenkin se arvotuksellisia, niin kuin miten avataan se juoni ja tarina. Että minkälainen kohan tulisi dekkari, jos kaunokirjalla yrittäisi oikeasti kirjoittaa dekkariin. Ja hän sitten oli kysellyt muutamalta kaunokirjailijalta, että ryhtyisikö ne tällaiseen. Ja sitten Harri, kun oli lukenut mun jonkun pari kirjaa, niin se sanoi, että kun sulla on noissa tällaisia aineksia, niin kiinnostaako kokeilla. Ja mä olin ollut pari vuotta ennen sitä jo alkanut olla toissaan kiinnostunut graffiteista. Me oltiin käyty Berliinissä, mikä on semmoinen oikein niitten tämmöinen Klondike. Että, ja siellä oli oikeastaan sillä niin toissa iskenut, että mä olin alkanut keräämään niistä kaikkea ison kasan, niin kuin yleensä kiertyy, kun kiinnostuu jostain asiasta. Paperia ja kuvaa ja faktaa. Ja en tiedä yhtään, mihin mä niitä käyttäisin, koska graffitit on niin hirveän visuaalisia ja teksti nyt ei vaan ole kauhean visuaalista itsessään. Ja mietin, että tosi vaikea tehdä semmoinen klassinen kaunokirja. Ja sitten kun se Harri soitti ja heitti tämän idean, niin jotenkin siinä, jos joskus saa sen idean hetkessä, niin siinä se tapahtui, että jotenkin se naksahti, että nimenomaan semmoinen graffitimaalarin näkökulma kaupungista, semmoinen kaupungin öinen pimeä puoli, ja, niin se sopisi hirveän hyvin jännäriksi. Ja oikeastaan mä pystyin niiltä istumalta lupaamaan, että joo, että mä voin kokeilla. Tosin mä nyt, kun olin oppinut vuosien varrella jo, niin mä en sanonut mihinkään suoraan, että jees, vaan mä sanoin, että mä mietin yön yli, vaikka mä kyllä tiesin sen jo silloin, ja sitten mä seuraavan päivänä lähetin sähköpostia, että okei. Okay. Joo, mutta siitä se lähti täysin tällä. Ilman sitä siihen mennessä kukaan ei ollut mulle ikinä tiedottanut, että mä tekisin dekkarin.